Muista äänestää. Päättäjillä on oltava arjen ymmärrystä. Mirka Vainikka, 153, vahvasti lähellä. Vahvasti isoperheisen. Mirka on tuntenut jo varmaan 15 vuotta. Mirka on mun mielestä henkilö, jolla on juuri ne arvot, mitä minä pidän arvossa. Hän ymmärtää lapsiperheiden tilannetta 3 lapsen äitinä, työskentelee alalla, jossa joutuu tekemisiin hyvinkin paljon vähäosaisten ihmisten kanssa. Mirka puolustaa meitä pieniä ihmisiä ja sellaisia ihmisiä me tarvitaan sinne eduskuntaan tänä päivänä. Muista äänestää. Päättäjillä on oltava arjen ymmärrystä. Mirka Vainikka, 153, vahvasti lähellä.